siinä alkaa meillä puttausnurmi olla kohta asennettuna. Kyllä, hyvältä näyttää. Tähän vaatii samanlaiset pohjatyöt kuin kuitenkin kiveykset esimerkiksi Joo, muskeen päälle. ihan kivituhkan päälle, normaalin nurmikon päälle sitä ei voi laittaa. Ja tämähän on siis lapsiystävällinen ja eläinystävällinen myös, että ei haittaa vaikka koira pissaisi siihen, niin kun toi on vettä läpäisevää, niin Kyllä. se menee läpi siitä. Se menee läpi ja se ei houkuttele punkkeja ollenkaan. Niin, sit esimerkiksi se on ihan mukava omassa pihassa. Kyllä. Vaatiko tää mitään erillisiä huoltotöitä? Muuta kuin ehkä hiekkaa välillä tarvii sit siinä lisätä, mutta oliko tässä muita? Ei, maisemanurmi riittää, kun sen harjaa keväällä esimerkiksi, kun lumi sulaa, niin pystyy. Lehet kun putsaa, haravoita ja puhaltaa pois päältä, niin se on helppo sitten. Se on helppoa, kyllä. Kyllä. Tää puttausalue oli Ville Gallen semmoinen erityinen toive. Hän tykkää kuitenkin golfaamisesta, niin mahtavaa, että saadaan tänne hänelle sellainen. Ei ole kriini ihan vielä valmis, mutta saat koittaa putata sisään. Et näytä edes ensin mallia. Ei, kyllä se menee. Meinaatko? Ei paineita. Kato, aika lähellä Melkein. oli jo. Noniin. Mä lyön liian kovaa. Kato! Siis mitä? Melkein. En mä saa sitä. Aatappa mä keskityn oikein. Nonni.